Golf on Thaimaan yksi suurista matkailuvalteista. Koko maassa on yli 200 kenttää ja uusia valmistuu kaiken aikaa. Kentät ovat korkeatasoisia ja hyvin hoidettuja, yleensä luonnon ehdoilla rakennettuja, monipuolisia ja haastavia. Greenit ovat varsinainen puttaajan riemu tasaisuutensa takia. Suomessa voi parhaimmillaan pelata golfia 6 kesäkuukautena vuodessa, Thaimaassa koko vuoden ympäriinsä. Sää on toki vaihteleva Thaimaassakin sade- ja poutakausineen, mutta kokonaan golfkauden katkaisevaa ilmastovaihetta ei Thaimaassa tunneta, ei edes sadekaudella. On vaikea kuvitella, missä päin maailmaa golfaaja voisi omistautua samalla intensiteetillä mieliharrastuksensa kuin juuri Hua Hinin seudulla. Kaupungin läheisyydestä löytyy puolen tunnin ajomatkan sisältä peräti 10 laatutietoisen golfaajan viheriökeidasta. Vaikka monet Hua Hinin kentistä ovatkin erittäin suosittuja, ei peliajan varaaminen tuota ongelmia. Varsinkin arkipäivinä voi ruuhkattomilla kentillä keskittyä driveihinsa ja putteihinsa keskellä trooppista maisemaa kuin pelaisi omalla yksityiskentällään. Osittain juuri suomalaiselle soveliaampien sääolojen takia Hua Hinin ympäristö on ollut monen suomalaisen golfaajan kaukoidän suosikkikohde jo vuosikausia. Rakennusliikkeemme on tullut tunnetuksi luotettavuudestaan, vakavaraisuudestaan ja korkeasta ammattitaidostaan. Perheyhtiömme toimipaikka on Hua Hinissä, mutta sen omistus on vakaasti suomalaisissa käsissä. Meillä on monen vuosikymmenen luja kokemus kaikista rakentamisen vaiheista Suomessa. Ammattitaitomme olemme hankkineet arvostetussa kotimaisessa perheyhtiössämme Rakennusliike Ripatti Oy:ssä, joka perustettiin vuonna 1978. Siinä hankitun kaikkeen rakentamiseen liittyvän osaamisemme ja kokemuksemme veimme ensimmäisenä suomalaisena rakennusliikkeenä Thaimaahan, ja nyt voimme tarjota sinulle unelmiesi asunnon lomakylästämme. Asuntojen myynti ja markkinointi tapahtuvat Suomessa. Kauppakirja laaditaan turvallisesti laillistetun suomalaisen kiinteistövälitystoimiston kanssa ja luonnollisesti suomen kielellä. Laillistetulla kiinteistövälittäjällä on vuosien kokemus ulkomaisissa kohteissa käytävästä kiinteistökaupasta. Kauppaan liittyvät viranomaisasiat, kuten kaupan vahvistuksen, yhtiömme hoitaa asiakkaansa puolesta suoraan thaimaalaisten viranomaisten kanssa. Lisäksi yhtiömme antaa asunnon hankkijallemme hyvin vahvat takuut. Eikä asunnon ostaja jää yksin Thaimaankaan päässä, sillä Hua Hinissä työskentelevä omistus- ja suunnittelutiimimme auttaa asiakkaastaan projektin kaikissa vaiheissa. Maksuohjelma etenee 7 vaiheessa. Ensimmäisenä varausmaksu on 3% koko kauppasummasta. Toiseksi sopimusten allekirjoituksen yhteydessä maksetaan seuraavat 10%. Kolmanneksi perustustöiden jälkeen seuraavat 15%. Neljänneksi vesikaton valmistuttua seuraavat 20%. Ja viidenneksi ulkoseinien muurauksen valmistuttua seuraavat 20%. Kuudenneksi kaapeloinnin rappauksen ja ikkunoiden ovien jälkeen maksetaan seuraavat 20%, jolloin koko kauppahinnasta on suoritettu 88%. Ja viimeiseksi loput 12% kokonaiskauppasummasta maksetaan, kun talo on rekisteröity asiakkaan nimelle ja luovutettu hänelle. Talon rakentaminen kestää noin 6-8 kuukautta. Rakentaminen alkaa sopimusten allekirjoittamisen jälkeen, heti kun ensimmäinen maksuerä on maksettu. Asiakkaalla on mahdollisuus rakennusvaiheessa vaikuttaa varustelutasoon. Thaimaalaisten rakentamiselleen asettamat vaatimukset ovat melko väljät,
minkä takia monet ulkomaalaiset rakennuttajat Thaimaassa ovat tyytyneet vaatimattomaan vaatimustasoon ja halpoihin materiaaliratkaisuihin. Meidän lähtökohtamme on täysin päinvastainen. Noudatamme omassa rakentamisessamme tiukasti suomalaisia standardeja, joissain kohdin ne jopa ylittäen. Valvonnasta vastaa projektin toinen vetäjä, Timo Ripatti, joka on rakennusteknisen koulun käynyt ja jolla on yli 20 vuoden kokemus kaikesta talon rakentamiseen liittyvästä. Valvontaa suorittavat myös thaimaalainen suunnittelijamme sekä rakennusinsinööri. Sisustamisen ja kalustamisen voi saada mieleisikseen olemalla suoraan Suomesta yhteydessä meihin rakentajiin. Lisäksi suunnittelijamme Thaimaassa ovat asiakkaamme käytettävissä ja auttavat mielellään suunnittelussa. Meillä on paljon eri sisustus- ja kalustusvaihtoehtoja, joista sitten lähetämme sähköisesti asiakkaalle valittavaksi mieleisensä. Järjestämme esittelytilaisuuden rakennuskohteessamme Hua Hinissä joka torstai kello 14. Paikan päällä kysymyksenne vastaa suomalainen henkilökunta. Mikäli ilmoitatte tulostanne etukäteen, voimme järjestää kuljetuksen Hua Hinin alueella. Ota askel kohti unelmaa ja tule tutustumaan upeaan kohteeseemme Jassani välin kuvan kauniiseen laaksoon.